Oikein hyvää iltapäivää ja tervetuloa seuraamaan tätä Tehokapin välieräparien arvontaa. Kello on 2 ja voimme varmaan aloittaa, vai mitä Jyrki? Jyrki! No, aloitetaan. Meillä on tässä tuttuun tapaan palloja ja tässä on jokaisessa pallossa on joku joukkue. Nyt kävi niin, että näitä salibändipalloja ei ihan 4 löytynyt, mutta meillä on tässä ihan hyvä korvike. Otetaan täältä pitemmittä puhetta ensimmäinen kotijoukkue. Se on... eipäs paljastetakaan vielä, antaa sieltä vastustaja. Noin, siinä on meillä ensimmäinen pari arvottu, mutta nyt sattui semmoinen juttu, että meidän kello onkin Münchenin ajassa, niin emme voida vielä paljastaa, mutta Twitteristä löytyy sitten myöhemmin. Otetaan vielä siis miesten välieräparin toinen kotijoukkue löytyy. Se on siinä. Enpäks kerrokaan. Ja sitten katsotaan täältä vastustaja. No niin, sieltä löytyy vastustaja. Jännitystä. Noin. Siinä on meillä nyt parit arvottuja. Ei muuta kuin, muuta kuin jännitetään Twitteristä ne sitten. Sorry. Naisille ei pallot riittänyt. Otetaan täältä taskusta. Naisten kotijoukkue. Siinä. Noin. Enpäs kerro. Sitten naisten ensimmäisen parin toinen joukkue. Siinä on. Sinne. Laitetaan sinne talteen ja sitten Twitteristä löytyy täältä naisten toinen kotijoukkue ja sitten se toinen. Noin. Sieltä löytyy. Noin on meillä nämä parit arvottu, että sitten sillä mennään ja lopuksi arvotaan vielä se Tehokapin isäntä ja emäntä. Sehän on klassik. Yes.